huomenta. Kokeillaan nyt itsekin tällaista maideita. Ja kun te olette pyytänytkin tällaista, niin kuvataan nyt sitten. Tosta alkaa aamu. Kello on varttia 11. Niille, jotka ei tiedä, niin mä oon työtyn. Normaalisti mä en heräis kyllä varmaan vielä tähän aikaan. Että varmaan nukkuisin sinne johonkin puolille päivi. Mutta työkkäristä just soitettiin, ne herätti mut. Ne. Sovittiin aikoja tolleen. Niin päätinpä sitten, että vittu, en minä enää vittin nukkua, kun kellokin on jo noin paljon. Ja ei, no, työttömän arkea, kahvinkeitin, paina päälle, meillä on kahvinkeitin aina valmiiksi ladattuna aamuisin. Ihan just sen takia, että jos on vaikka kiire lähtö johonkin tai jotain sinne päin. Mitäs nyt söis? Leipää ei taida. Tässä ei ole leipää. Pakkassa on. No vittu, mä otan muroja. Niin mä nyt yleensä aamulla kun herää, niin ensimmäisenä kahvit tippuun. Sitten koitan vääntää jotain aamupalaa, useimmiten muroja. Tai nyt mä oon alkanut syömään enemmän muroja, niinku aamuisin. Niin muroja ja sitten mä tossa kun oon saanut niin kun, tai kahvi on tippunut, niin näin tosta koneelle ja menen koneelle ja vedän aamupalan siinä huiviin ja no en mä sit enempää viitte kertoa, kun mä yritän kuvailla koko päivän, jos mä muistan. Mut ei mitään, ei. Siinä on nyt tuplasetit muroja, siinä on jotain Bran Flakes ja perus Corn Flakes. Mut joo, mä alan syömään, joten katsotaan mitä seuraavaksi tapahtuu. Yes, my day jatkuu, aamupalat vedetty huiviin ja olen tossa hetken tsiikoillut internetin ihmeellistä maailmaa ja äsken mä kävin postilaatikolla. Mulle on tullut kirje Helsingistä. Mun mielestä on kyllä tiipattu, jos ei muuta. Vaikka toivottavasti täällä ei ole mitään kauhean vittu iso kirja. Otetaan teipet kuukolla auki. Ei ole kauhean helppo, tai kauheasti aika paskaaksi toi paketti. Koska mähän säilön nää kaikki kirjeet, mitä mulle tulee. Aha, mitäs tuu? Kuvataan ensimmäisenä tämä kirje. Marjestaa, tässä sulle ensiapupakkaus. Koita hetki pärjätä. Tee timppa kalets. Yksi vielä, lukee siis kirjassakin. Ensiapupakkaus. Ahaa. Generaalin extra strongia. Kaksi kappaletta. Pussia. Kelpaa. Kiitos timppa. Erittäin iso kiitos sulle tästä. Tulee kyllä tarpeeseen. Mulla alkaa olemaan meinaan ihan kaikki vittu, ihan finiitto. Jos haluat lähettää mulle postia, niin kysy osoitetta YV:llä, niin mä annan sulle osoitteen sitten. Ja kaikki postit, mitä mä saan, niin mä avaan videolla kyllä. Paitsi tietysti sitten tällaisia esim. Työkkäristä tulleita. Mutta siis kaikki fanipostit. Mä tiedän, voiko niitä fanipostiksi sanoa. Mutta
Minä alan pelaan Minecraftia kuvaamaan Minecraft-kanavalle videoa. Palataan sitten taas, kun jotain jännää tapahtuu. Morjesta pöyteen! Tässä on nyt... Hetkinen, mitäs kello taas? Kello on 1. Mä oon tosiaan Minecraftia pelannut tunnin verran. Kävin testaan yhtä Redstone-virittelämää ja sit mä kuvasin survivalia. Siinä semmonen 3 vartin pätkä. Niin, ajattelin, että mä nyt sitten suksisin vaikka vittuun tästä asunnosta. Tossa nyt rendautuu survivali 4. Tunnin verran se rendaa tossa, paskakone, se selittää kaiken. Niin ajattelin, että mä lähden tunniksi nyt meneen tästä ja keksin jotain tekemistä. Voisin varmaan käydä vanhalla duunipaikalla morjestaan vanhoja duunikavereita ja vähän niin kuin lyömään jalkaa oven väliin, että olisiko täällä jotain töitä tarjolla. Jos sais vähän ees rahaa jostain. Just kattelin, niin oli 23 tunnin risteily. Hintaa olisi näin monta euroa. 4 ekeä. Se on kyllä paski hytti, mutta ei se hytti siellä nyt pääasiaa. Kyllä se vähän ohdistaa olla siellä vittu kannen alla. Ei kannen alla, kun vesitason alla moottorin vieressä. Mutta mä menenkin sinne hakemaan nuuskaa. Jos nyt sattuu sille päälle. Mitäs mä... No mä kävisin, ajattelin, että jos mä tästä suihkuun menisin ja sitten mä nappaisin kameran taskuun, tai en mä taskuun sitä ota vaan mukaan ja lähden suhaileen tonne ympäri kyliä. Sieltä työpaikalta mä en vitti kuvata ja sen sellaista. Mutta mä otan kameran mukaan, jos tulee jotain jännää sanottavaa taas. Mutta ei kai siinä. Kaksoisleuka kuittaa. Ja palataan. Se on taas seuraavaan klippiin. Terve! Eikö sä tyylikkäät lasit? Mulla on ollut ne aika kauan. Käytän useimmiten ajossa, koska häiritsii vähän tuo aurinko, mikä paistattelee. Joo, kävin pyörähtään tossa vanhassa duunipaikassa ja kyselin vähän töitä, mutta vittu. Se siis onkin alkanut vielä. Se on raktorin varaosaliike, joo. Yksi Suomen suurimmista tukkumyymälöistä, mutta silti pieni paikka. Että siellä on tällä hetkellä 4 työntekijää. Mutta kuitenkin kävin kysymässä ja vittu siellä mitään hommia on. Pitää alkaa satana varkaaksi, että olisi jotain töitä. Tarvitsisi mistään veroistakaan huolehtia siitä. Niin ja sit mä soitin tässä äsken, just äsken löin luurin taskuun takaisin tonne yhteen mestaan, missä mä olin työharjoittelussa, niin ukko sanoi, että sinne just palkattiin 3 työntekijää. Että sellaista kuuluu mun... Vittu, pääsenkö helposti? Sellaista kuuluu mun arkeen. Nyt mä suhailen tuohon meidän lähelle kafeelle. Itse asiassa mä voisin friendilläkin käydä tänään. Vähän aikaa nähnyt sitäkin. Kävelen tuossa kahvella ja sen sellaista. Kauas mä malauta. 1/2 tuntia olin tuo. Mutta joo. Sellaista. Mitäs teidän? Eiks tänään ole keskiviikko? Vissiin. En mä tiedä. Poliisi pistää sun kameraa vähän piiloon. Mutta sellaista. Semmosta kuuluu minun arkeeni nytten. Mä kyllä otan vielä jotain pätkää tässä, johon mä nyt selviän tästä johonkin suuntaan. Tai mitään, palataan. Iltaa, tai no ei tuu läheskään vielä, lyhäs vähän hiljemmalle musiikki. Ja kuulee jotain. Joo, käväsin tuossa himassa syömässä tässä välissä, tässä kello on 3:55 ja tiedän, että mä jaksas siellä homehtua nytten. Nappasin auton avaimet kättöseen ja lähdin vittuun sieltä.
hakkua 2 palkkia jäljellä, se putoo kyllä kohta 3, mutta ei se, ei kun 1. Ei se mitään. Mä varmaan kauheasti tässä enää kuvaile. Toi akku ei diggaile musta. Ja vittu, bussi vois käyttää vilkkua. Terveiset Tiny Fantasma. Oli aika mulkku kuski, ei käyttänyt vilkkua. Joo, tässä nyt suhailen ilman päämäärää oikeestaan. Taisi tulla satana kivi ovesta läpi. Ilman päämäärää yleensä suhailen ihan vaan niinku ajantapon vuoksi. No mulla on semmonen periaatteessa vakiolenkki, minkä mä heitän tossa. On semmonen, mitäkään siinä tulee, 40-50 kilsaa tulee. Ja te, jotka ihmettelette, että mistä mulla riittää rahaa bensaan, niin siis mä tankkaan auton heti, kun mä saan rahaa. Mikäs vitu firma toi? Termex, ikinä kuullutkaan. Kuskilla oli ainakin jalat koellaan. Niin heti, kun mä saan rahaa, niin mä vetän sen tankin täyteen. Ja silleen, tankilla ajaa semmoset 600-700 kilsaa. Vähän riippuu kaasujalasta ja siitä, että missä ajelee sun muuta. Mutta nyt mä oon ajanut 282 ja ei oo vielä puolekkaan mennyt tankista. Toi söi aika hyvin toi ikallisten reissu kyllä. Bensaa, mut ei se mitään. Ei kai tässä se kummempia. Mä nyt suhaile tässä ja katsotaan, jos keksii jotain jännää sanottavaa, kun en mä jotain vielä keksii. Kerron sit myös teille, mulla on kyllä kamera tuossa repsikon paikalla. Katsotaan, mikä tie vie, jos löytyisi joku jännä mesta. Ei mitään, palataan. Se on moro. Hello. Joo. No. En mä keksinyt mitään, että mihinkä mä lähtisin. Ui vittua punaiset. Hyvät apsit, hyvät apsit, hyvät on apsit. Kyllä. Mitä sälli? Joo, tulipa järjestäisesti kyllä tavalla. Toimii. Joo. En keksinyt siis, että mihinkä menis tässä. Mä kävin heittää pienen lenkin tossa. Ajattelin, että painelen himaan. Tää on miten nehtäväinen. Mutta sen mä tiedän, että tää tie on ihan jäässä, saatana. Paikoittain. Suti. Lauta. Oh, sorry. Mitäkään vittua olen sanomassa. Niin, ootteko ikinä miettineet autolla liikkujat, että mitä, jos sä ajat just jostain niin kuin liikenneympäristä, sä heität sellaisen, tai siis ajat vaan ympäri sen liikenneympyrän ja lähdet takas sinne, mistä sä tulit, niin mitä muut autoilijat ajattelee? Koska mä itse tein äsken silleen, niin mä en tiedä, kai ne pitää ihan sairaana, tai sitten ne ajattelee silleen, että unohti jotain. Voi vittu! Nää kyrpiä liikenteessä taas. En mä tiedä. Vähän tuli tyhmä olo siinä. Sen mä oon kyllä monesti tehnyt sen, mutta nyt rupesin miettimään, että mitä vittua muut oikeasti ajattelee siitä. Ja terveisiä lelulaisille, Lempäälän lukio ihmisille, näin kun nousitte bussiin. Kello 4 tai 4:05 bussi. Hyviä kouluaamuja vaan teillekin, jos on lelulaisia yhtään. Joo, mutta mä veikkaan, että mä päätän tämän mun My Dayn tähän. Kerron teille, että mitä tapahtuu jatkossa, tai siis jatkossa, kun mitä seuraavaksi aion tehdä. Elikkä nyt mä meen varmaan himaan tästä. Alan editoimaan tätä videoa. Pistän... Mikä täällä haisee? Kytkin. On ihan sama. Mua kiinnostaa. Pistän videon brendautuun. Keittelen varmaan teet siinä itselleni. Ja vittu, tää on nyt hankalaa.
sori, painoin vahingossa poiston rekordaamisen. Niin, keittelen teet ja varmaan jauhan irkissä paskaa sitten sen aikaa, että video rendautuu, koska mä en pysty tekemään yhtään mitään netissä siinä aikana, kun video rendautuu. Paitsi jauhaa paskaa irkissä ja harvemmin Facebookissa, koska se ei suostu lähettää jostain sitten niitä viestejä tai kaikkia viestejä. Mutta joo, sit mä uppaan tän videon teille ja saattaapi olla, että pelailin vähän Minecraftia siinä tonne mun pelikanalla. Vittu tää ihminen saa taas mudapaketista ajokortin, vittu. Mutta niin, sellainen oli my day number one. Kertokaa ihmeessä, että mitä mieltä olitte, että pitäisikö näitä tehdä joskus toistakin. Niin. Tai mitään, mä suhailen. Tässä on sellainen 5 minuutin ajomatka, niin suhaile himaa ja pistän tän teille tulemaan. Mutta palaillaan. Se on nyt morjes. Kuuletteko te ton vinkumisen? Vai jarrussa vähän vikaa? Mut joo, tähän loppuun vielä pieni lisäys niille, jotka ei tiedä mikä auto, niin tää on Peugeot 206, vuosimallia 2000, älkää ostako, please, tämmönen paska. Kuluttaa apot 6 litraa satasella, eli ei kauheasti. Ja sitäkin on kysytty, että mikä mä oon ammatiltani. Mä oon käynyt logistiikan perustutkinnon, eli mä oon rekkakuski. Ja tällä hetkellä on tuolla työmarkkinoilla vähän hiljasta, mutta mun autossani ei ole hiljasta ton vitun satana jarrujen takia. Mut joo, tää oli vaan tällainen lisäys loppuun. Kertokaa mielipiteenne my daystä innä muuta sellaista shaisee. Katos, siinä oli tukka menässä töihin, oli tuttu ne. Joo, mut ei mitään, palataan. Kiitos, hei.